Moi vaan kaikille. Tässä videossa pelataan Robloxia. Me ei voida pelata Ylen linnanjuhlia, koska se bugii liikaa. Joten pelataan jotain muuta. Mä sanon, että tää ei pysy tää video tällaisena, että on tällä. Mä voisin mennä pelaa tätä peliä. Joo. Kohta sitten alkaa tunnemaan. No niin, nyt tää meni takas tälleen. Ja muuten ennen kuin menet katsoo tätä videota, niin me tilaa tosta link tosta alta puhelin. Ei puhelin, vaan tilaamaan kanava. Niin, ja jos me saadaan, tai jos mä saan 40 tilaajaa ennen joulukuun loppua, niin mä teen teidän päättämän spessun. Jos tämä tahtoisi toimia. Tämä on siis tämmönen eka käytännössä pitkä video. Niin, että muistatte vahingossa, kun aika moni varmaan ihmettelee, että nyt mä tein siis 3 sekavideosta. Videon enkä shorttia. No vahingosta ei se silleen, mutta joo, ja niissä liveissä, tai no ei mitään, mutta mitäs ei kun se oli front flippi. Jos mä tulen nyt poistuu. Ei himputti. Mun skinian on tosi hieno. Mä tarviin uuden pyörän. Ei mitään. No niin, kiitos. I get a new bike. Mä voisin pistää tän tälleen. Niin nyt lähetään. Tää näyttää kivalta. Oho, tällä keulimme tällä front flippi. Ketää camera. Joo. Okei, tossa olisi kiva hyppyri, mutta kun tällä ei tää mitään. Nyt kohta tuohon Brookhaveniin. Tästä tulee ehkä about 10 minuutin video. Mä keulin. Himputti. Muista tilaa kanava. Koska jos mä saan Tämä keulii tää pyörä. No, mua vähän yskittää, kun en oo juonut vettä. Eli olen tyhmä ihminen. Ja näette, niin tää menee aika kovaa. Tuossa on hyppyri. Ei, mä missasin tuon hyppyrin, kun tää keulii. Katon, heti kun mä ajan tuossa heinää päin, niin tää lähtee tolleen. Ei kun, tässä on jump ja tossa keulii niinku. Nyt lähtee keulaenka. Nyt lähtee maan pisin keula. Minkä spessun te haluaisitte 30 tilaajaa spessuksi? Tai no, otetaanpa silleen, että te saatte päättää, että sit kun mä saan 30 tilaajaa, te saatte päättää, että aloitan Minecraft-sarjaa vai Fortnite-sarjaa. Kaikki, jotka on pelannut Forttia, tietää sen, että ainakin tää on mun oma mielipide, että toi Fortin OG siis on huonompi kuin tää Chapter 5.
season 1. Mä voisin tehdä siitäkin joskus video. Ja mä voisin nyt alkaa mennä sinne Brookhaveniin, joten nähdään siellä. No niin, nyt mä oon päässyt tänne Brookhaveniin. Tässä kohtaa mun ääni voi kuulua vähän huonosti, kun tässä tää musiikki. Joo. Niin. Älkää välittäkö mun skinistä, mut sehän on aika hieno. Vai mitä? Mennäänkö näkeilumaan? Vedään quadbackerin keinosta. Nää lähettelee vaan tänne jotain. Otetaan auto. Eiku otetaan toi. Miksi tää on näin pieni? Katso tää pieni se on. Kato. Onpa tällä pystyisikin uli. Haetaan talo. No niin, tässähän on kivasti. Tosta vaan numero 18. Mikäs talo otettais? Mä menen sukellusveneellä. Vaikka tää tuli jonkin aikaa sitten, mutta ihan tähän kiva on. Please wait. No niin, nyt paikka on lukossa. Katsotaan vähän ton. Joo, just toilleen sitä tehdään. Tämä on teetila. Sitten joo, tässä on tämmönen tyli ydinpommi. Tää susta tapahtuu. Ei, mä en pysty painamaan sitä. Tuosta menee valot kiinni. Saaks tätä ovea kiinni? Joo, sen sai kiinni. Mennäänpä tänne alakertaan nukkumaan. Vai niin, mistä täällä on? Toi on moottori. Ovi kiinni. Täällä on suihku. Ei oo salapaikkoja. Mistä täällä on? Tässä on varasto. Täällä on nukkumahuonetta. Täällä pääsis nukkumaan. Täällä menee vaan kivasti tällainen kenkä. Mutta kun mä en päästä tällä kengällä näitä ylös. No kai mä sit menen tänne pommiksi. Mä haluun... No, onks mennyt pommiksi? Vaan niin kun meni tähän tälleen ja sitten pääsin sinne. Ei Elikkä jos sä menet tästä, sä oot täällä piilossa. Jos sä oot piilossa sun kavereitten kanssa, niin mä löysin ihan mainion piirron Robloxissa. Saaks näitä luukkuja kiinni? Joo, mutta tää video alkaa olemaan tässä, joten heippa, muista tilata kanava tosta alta ja otetaan pikku
Aletaan, niin, voidaan vetää pikku tanssit tähän loppuun. Otetaan täältä. Mä menen tänne. Otetaan joku Dance 17. Menen täällä ihan hullut muuvit. Oh, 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 oh. Kenkä tanssii täällä. Oh. Joo ja heippa! Tää video alkaa olla tässä ja tilaa kanava. Heippa!